Toivottavasti kuuluu. Kuuluuko? No, tervetuloa tähän lehdistötilaisuuteen, otteluun Tanska-Suomi edeltävään. Me aloitetaan siten, että tässä on pelaajista Team Sparv ja Teemu Pukki. Ja sitten heidän jälkeensä tulee päävalmentaja Markku Kanerva. Otetaan nyt tämmöinen starttikysymys Timille, että nyt aika pitkä odotus päättyy. Mitä on päällimmäisenä mielessä? Joo, et vihdoin ollaan täällä Tanskassa. Tämä valmistautuminen on tietysti ollut aika pitkä, mutta joo, me ollaan kyllä ready mennä haastamaan Tanska, joka on pelannut tosi hyvin nyt muutama vuotta sekä tuloksellisesti että pelillisesti, niin mennyt paljon eteenpäin. Mutta joo, mä oon tosi iloinen ja ylpeä olla täällä Suomen kanssa. Jes, vihdoin se alkaa. No Teemu, onko vähän samat mietteet varmaan? No joo, samat fiilikset. Tätä päivää on odotettu jo aika kauan ja nyt se on vihdoin edessä. Niin, itse henkilökohtaisesti mulle myös ihan mahtavaa pelata mun eka europeli Tanskassa. Et mulla oli neljä hienoa vuotta täällä ja paljon hyviä muistoja. Niin, En malta odottaa, että on jo huominen ja pelipäivä. Hyvä, kysymyksiä sitten. Sieltä jo. Pieni hetki, tässä vähän opetellaan tätä vielä. Pekka, kuuletko? Jos kuulet, niin anna tulla. Eli Sparville kysymys. Sulla ei ihan hirveästi minuutteja viime aikana maajoukkueesta. Miltä se on tuntunut ja toisekseen pystytkö sä vetämään tarvittaessa vaikka 90 huomenna? Kiitos. Moi Pekka. Joo, treeniviikko on ollut hyvä. Olen terve, olen valmis pelaamaan. Katsotaan, jos saan pelata. Kysymyksiä vaan lisää. Janne, ole hyvä. Janne Palomäki, Iltalehti, terve pojat. Tämä on kaikille suomalaisille iso ja tärkeä hetki ja varmaan tunteet on pinnassa toimittajilla, katsojilla, pelaajilla, valmentajilla. Miten hallitaan semmoinen euforia kautta emotio tai nostalgia? Millaisia keinoja pelaajilla on hallita niitä? No joo, tässä on molemmilla jo uraa suht paljon takana, niin en usko, että se ainakaan on ongelma meille pelaajille. Totta kai pien tuommoinen jännitys tekee vaan hyvää ja saa varmaan itsestäänkin vähän enemmän irti kuin on tuolla kentällä sitten sen tilan jälkeen. Mutta se varmaan kuuluu tähän juttuun niin kuin kaikille, niin kuin sanoit, että varmaan teilläkin ja muilla faneilla kaikilla on vähän semmoinen jännittävä, odottava fiilis, mutta että voin luvata, että huomenna ainakin tehdään kaikkemme tuolla kentällä, että se fiilis ainakin raukeaa sit niin kuin muille ihmisille. Mutta kyllä me ollaan valmiit huomiseen. Adam Engholm, please. Tai Adam Engholm, ole hyvä. Yes, hello, my name is Adam. I'm from the Danish news agency Ritzau. As you prepare for the match against Denmark, what weaknesses do you see in the Danish team? No, minun mielestäni niin Tanskalla ei ole isoja heikkouksia. Olemme puhuneet paljon just heidän hyökkäyspelistä ja heidän kärkipelaajista ja siinä on isoja nimiä, Eriksen, Brathwaite ja niin muun muassa, että ne on todella vaarallisia, että jos ne saa tilaa ja aikaa tehdä mitä ne haluaa, niin ne rankaisee meitä, se on aika selvä, mutta joo,
meidän puolustuspeli tulee olemaan kaiken ajoa, jos haluamme pärjätä ja menestyä. Mutta joo, Tanska on erittäin kova joukkue, ryhmä täynnä laatupelaajia, että jos haluamme saada hyvän tuloksen, niin meidän täytyy pelata ihan parhaalla tasolla. Eline, ole hyvä. Eline, oh yeah. Ole hyvä. In the Netherlands we have a thing called orange fever, oranje koorts. Is there something going on in Finland as well? It's about the excitement in the country, living up to a tournament. Is there something going on in Finland like that? No, en tiedä, onko meillä mitään sanaa tuohon, mutta on huomattu, niin kuin, että Suomessa on tällä hetkellä aikamoinen futisboomi ja ihmiset puhuu paljon futiksesta ja on ollut mahtavaa nähdä, että on ollut kaiken näköisiä erilaisia videoita ja tsemppiterveisiä meille ja tullut paljon biisejä, kannatusbiisejä ja tämmöisiä, että on niin kuin, ehdottomasti huomattavissa, että niin kuin Suomessakin on aikamoinen futisbuumi tällä hetkellä menossa ja siitä on ollut iso tuki myös meille tähän valmistautumisessa. Ja se mä voin sanoa myös, että huomenna julkaistaan sinivalkoinen päivä. Hieman taustaa siihen, että siinä tosiaan on kannustettu kaikkia faneja ja muitakin ihmisiä huomenna pukeutumaan sinivalkoisesti. Että ehkä siinä on vähän sitä oranssia sitten. Hollannin oranssi, vähän samantapainen juttu meneillä. Odotamme innolla. Teri, ole hyvä. Onko mä nyt avannut Terille? All right. So Terry is not, tai ei ole vielä siellä. Terry is not there. Steffen Groneman. Steffen Groneman, next question. Yes, hi guys, Tim and Timo. You have both played and lived in Denmark for many years. Okay. Tim, you even speak Danish quite well. How would it make you feel if you are the guys that ruined the Danish Euro party here in Copenhagen by defeating Denmark? Miltä tuntuu, että yritte pilata tanskalaisen EM-huomen täällä Tanskassa? Joo, että se on tosi kiva olla takaisin Tanskassa. Tämä oli mun kotini 6 vuotta. Viihdyn tosi hyvin Jyllandissa ja Midtjyllandissa. Kyllä tämä on aika erikoista tulla takaisin ja pelaamaan ensimmäinen EM-peli just Tanska vastaan. Mutta odotamme innolla. Me olemme valmiina ja mitä mä oon kuullut ja lukenut, niin odotukset ovat kovia just Tanskaan, että te uskotte pääsevän helposti jatkoon lohkosta ehkä jopa finaalin asti. Joo, odotan innolla. No joo, sama itsellekin. Et niin kuin sanoin aikaisemminkin, että 4 hienoa vuotta asuin täällä ja on tykästynyt tosi paljon tähän maahan. Mutta kyllä, niin kuin Timkin sanoi, että me ollaan valmiita ja totta kai me halutaan myös itse tuloksia täällä ja se on myös huominen tarkoitus, että lähdetään hakemaan pisteitä Tanskaa vastaan. Et kyllä me ollaan valmiit huomiseen.
Matti Askareen. Next question. Yes, hi. A question for Teemu. How is your ankle doing? Are you fully fit at the moment? And are you ready to play 90 minutes tomorrow? Joo, me on reilun puolitoista viikkoa varmaan treenannut ihan koko aika täysin. Niin kuin muutkin pelaajat ja myös pelasin 30 minuuttia tuossa viimeisessä treenipelissä ja ei ole ollut mitään ongelmia nilkankaan koko aikana. Että kyllä se on nyt ihan täydessä kunnossa ja on valmis pelaamaan niin kauan kuin valmentaja vaan suo minuutteja. Limitaatio. Aha, selvä. Mielenkiintoista. Christian Ibsen. Hi. No. Yes, thank you. Okay, Christian Ibsen, Danish Television, Danish TV2. As Stefan said, you lived in Denmark for quite a year, and the Danish team. How do you take advantage of that, of your knowledge to the Danish players and the Danish team? Hyvä. Vaikea sanoa mun mielestäni, että et totta kai muutama pelaaja Tanskan joukkueesta on tuttuja, on pelannut heitä vastaan muutama kerta, että tiedän ainakin aika hyvin heidän ominaisuudet, että ehkä se auttaa, kun pääsee lähellä Delaney esimerkiksi, kun tietää, minkälainen tyyppi hän on. Joo, ja aika paljon ollaan niin kuin myös joukkueen taustat on tehnyt duunia, että ollaan skautattu Tanskaa, että kyllä me niin kuin tiedetään, minkälainen joukkue sieltä on tulos vastaan huomioon. Se on Uffe linjoilla. Hyvin menee. Hyvin. Ei mene hirveän hyvin. Joo, kyllä se menee se ensimmäistä kertaa. Näin se on, mutta nyt mä jostain pakasin jotain. Jos on vielä kysymyksiä, laittakaa tästä. Mä vähän opettelen tätä näin, niin kättä pystyy, niin katsotaan, että saanko mä tämän. Siellä on kaksi tyyppiä kaveria. Mutta mä en ole poistanut. No niin. Vekke, ole hyvä. Morjesta. Kuuluuko? Kuuluu. Joo. Haluaisin kysyä molemmilta, että te ette varmaan hirveästi ole lukenut paikallisia lehtiä, mutta tämän päivän Extrabladetissa niin huuhkajien joukkue oli rankattu koko EM-joukkueen heikoimmaksi. Miten paljon tällaisesta saa voimaa tai kipinää näyttää, että tanskalaiset on väärässä? No en mä tiedä, tarvitsemmeko lisää motivaatiota tällä hetkellä. Että huomenna ensimmäistä kertaa EM-kisoissa, niin se riittää kyllä meillä. Mä tiedän, että olemme täällä underdogina, mutta kisojen jälkeen emme ole underdogina enää. No joo, samaa mieltä, että ei tässä mitään lisämotivaatiota tarvita. Että tätä hetkeä on Suomi futis odottanut aika tosi kauan, että pääsee näihin kisoihin, niin siinä on jo aika iso motivaatio ja varmaan jokaiselle huomisen peliin niin kuin ajatellen.
Mikael Wagner linjoilla. Tack. Hej killar, hör ni mig? Vi hör dig. Okay, I do it in English, Tim, even if your Swedish is very good. So a little bit similar question to what you had previously. With your both experience from Denmark, what kind of advantages does it give to Denmark to play in front of 16,000 Roligans? And which team will be the best Nordic team in the Euros and why? Jaa, nyt sä haluat, että mä sanon Ruotsi tietysti, mutta niin, siinä on monta hyviä joukkuetta ja muutama vuotta sitten niin Islanti oli aivan loistava. Oliko se oli MM-kisoissa, eikö se ollut? Ja Eurossa myös. Se oli Eurossa myös, joo. Et se on meille suomalaisille, niin se on ollut suuri inspiraatiolähde nähdä, että just nämä ehkä pienemmät maat ovat pelanneet niin hyvin just arvokisoissa, että se on antanut meille uskoa ja toivoa, että me voidaan tehdä jotain samanlaista. Mutta kyllä Tanska on pelannut nyt muutama vuosi tosi hyvin, että ei ole, onko ne hävinnyt ehkä Belgia vastaan, mutta sitten pelannut, mä en muista montako ottelua, ne on voittanut ja pelannut tasuri, että kova jengi vastassa, mutta joo. Tosi iloinen, että Suomi on myös mukana arvokisoissa ja nyt mennään haastamaan näitä kovia maita. Hyvä. Nyt Uffe, uusi yritys ja sitten sen jälkeen vaihdetaan päävalmentaja Markku Kanerva paikalle. Yeah, can I put my question? Yep. Can you hear me? Yes. Yeah. I'd like to ask you, you played in Denmark and you know some of the Danish players very well. Are there any of the Danish players you especially would look forward to play against tomorrow? No, mä voin sanoa, että mulla tietenkin Christian Nørkard pelatti Brøndbys 4 vuotta yhdessä ja huippupelaaja. Nyt ollaan pari kertaa pelattu Brentfordin vastaan Englannissa, missä myös hän vastaa ihan mahtavaa, että hänkin on näissä kisoissa. Toivon Christianille paljon vastuuta ja toivottavasti pääsee pelaamaan hän vastaan huomenna, että se olisi mulle ainakin henkilökohtaisesti hieno juttu. Joo, vähän harmi, että ei ole pelaajia Midtjyllandin joukkueesta tällä hetkellä Tanskan maajoukkueessa, mutta siinä on monta hyvää pelaajaa. Siinä on esimerkiksi mun Kitman FC Midtjyllandissa, hänen poikansa on mukana Tanskan jengissä, Simon Kjær. Tunnen tietysti Jörn Kjær erittäin hyvin Odotan innolla, koska siellä on paljon tuttuja tietysti, mutta joo, se on hyvä ensimmäinen peli. Hyvä, kiitoksia Teemu, Tim ja harjoituksia. Kiitos. Hyvä tippis, hyvin meni. Niin, Markku Kanerva. Vähän sama kysymys, eli ollaan sukupolvien unelman täyttymyksen aatossa. Mitkä fiilikset nyt, kun tulit Parkenille? Oikein mukavat fiilikset. Viimeis kun Parkenilla olin, niin sitten on pari vuotta aikaa. Olin katsoa Tanskan Cupin finaalia, samalla meidän pelaajia, Midtjylland Brøndby-peliä. Ja tunnelma oli aivan mahtava silloin ja oli vähän vaikea saada taksia. Ja sitten sain etukäteen pienen vinkin, että voisi olla hyvä mennä pyörällä ja nappasin hotellilta sitten pyörän ja pyöräilin tänne ja pääsi pelin jälkeen ihan mukavasti sitten takaisin. Mutta nyt tosiaan kun näki tämän stadionin taas ja todella huomenna päästään sitten avaan meidän EM-kisamme toteuttamaan käytännössä tätä sukupolvia unelmaa, niin tuntuu erittäin hyvältä. Hyvä kysymyksiä.
Pekke, ole hyvä. Joukkueen pelaajatilanteesta haluaisin kuulla tota tietoja. Onko tapahtunut jotain loukkaantumisia? Onko kaikki pelaajat kunnossa? Ei ole uusia loukkaantumisia. Eli kaikki on kunnossa? Katsotaan vielä harjoitukset, onko kaikki 100-prosenttisessa kunnossa, niin sitä nyt ei lähde vielä spekuloimaan, mutta hyvältä näyttää, että ne ei ole pieniä vammoja tuossa on ollut, niin on hyvin kuntoutunut. Lisää kysymyksiä. Juu, ootapa. Pekka, ole hyvä. Joko tiedät huomisen avauksen ja jos et, niin missä vaiheessa lyöt sen lukkoon ja koska kerrot myös pelaajille? Kiitos. Joo, kyllä totta kai. Tässä on tiettyjä suunnitelmia ollut jo vähän pidemmän aikaa. Ja tietyt loukkaantumiset on ajattanut vähän pohdintaa ja näin poispäin. Mutta mä kerron sen huomenna pelaajille aamuverryttelyn yhteydessä. Se on yleensä mun tapa ollut, että tässä voi vielä valmistamisharjoituksessa jotain sattua tai yön aikana toivottavasti ei mitään sairastumisia tai muita, mutta huomenna aamulla pelaajat tietää se sitten. Onko vielä kysymyksiä? Janne, ole hyvä. Moi Markku, Janne Palma Kiltanissa. Terve ja onnea isoon koitokseen. Mä pelaajilta ja kysyin vähän semmoista tunnetilan säätelyä. Millaisia keinoja sulla on? Historiallinen ottelu varmasti omalla valmennusuralla, mutta myöskin ihan niin kuin futisfanina siinä pienenä Markkuna, joka on kasvanut jossain ja katsonut pelejä, niin tästä ollaan unelmoitu, niin minkälaisia keinoja sulla on saada hyvä uni tai rauhoittua tai valmistautua huomiseen? Joo, kyllä tuo iso peli edessä ja toivottavasti se on hyvin nukuttua. Et se tuo tietenkin turvallisuutta ja rauhallisuutta, kun on saanut tehtyä ne asiat, mitkä on ollut suunnitelmissa ja ei, tavallaan vaikka isosta pelistä on kysymys, niin tämä on yksi peli ja tavallaan ne rutiinit on aika samanlaiset. Et yritän tuossa huomenna saada vähän liikuntaa itselleni aikaa ja pienet päiväunet siinä sitten ennen kuin lähdetään tänne Parkkenille. Et ne on niitä rutiineja, mitä mulla on. Eline, NOS. Is it my turn? Yep. Okay. What do you think characterizes your team? Yeah. No kyllä se vahva joukkuehenki, se yhtenäisyys, ja se näkyy mun mielestä aika hyvin siinä meidän puolustuspelaamisessa. Et pelaat laittaa itsensä likoon ja on valmis tekemään kaikkeensa joukkueen eteen. Mutta myös se pelirohkeus. Että on siellä vastassa kuka tahansa, niin pelaajat on osoittanut, että ei ole pelkotiloja, vaan pyrkivät ja ovat pystyneet tuomaan parasta osaamistaan esille. Adam Engholm. Hello. You have a lot of players in your squad who have played in Denmark during their careers. Have you asked them for input, or have you asked them about their experiences playing against the Kasper Juhlmann team in Denmark? Jos katsoo Tanskan ryhmää, niin suurin osa pelaa tosiaan ulkomailla. Toki on sanonut pelaajille, että jos heillä on jotain parempaa tietoa, mitä meillä scouting-tiimillä on, niin ilman muuta tuo esille. Mutta ei sieltä hirveästi ole tullut, että Tanska on pyritty scouttaamaan
huolellisesti joukkueena ja yksilötasolla. Mikael Wagner, Aftonbladet. Hey, Markku. Is it a coincidence with three Nordic countries in the playoffs this year? And which of the three teams is the best at the moment? You played Sweden recently. Joo, tosiaan Tanska on hyvässä formissa, niin on Ruotsikin. Ja tosiaan valitettavasti Frenlissä hävittiin Ruotsille, mutta toivottavasti huomisen ottelun jälkeen, niin ehkä ne, mitä ihmiset ajattelee, että mikä näistä kolmesta joukkueesta on paras, niin me pystyttäisiin huomisen esityksen jälkeen muuttamaan niitä fiiliksiä. Vielä on aikaa parille kysymykselle, jos jollakin on vielä halukkuutta. Kaksi kysymystä vielä. Pekka Aalto. Tanska on ollut todella vahva viime ajat, niin mihin kaikki asioihin tuo Tanskan vahvuus sun mielestä perustuu? No, joukkuepelaaminen on hyvällä tasolla, yksilöihin hyvin dynaamista hyökkäyspelaamista, vahvaa puolustamista, koko joukkojen puolustamista, mistä kertoo muun muassa nämä kolme heidän pelaamansa MM-karsinta peliä. 3 voittoa, 14-0 maaliero, eli Tanskaa vastaan on vaikea tehdä maali, mutta aika hankala heitä estää tekemästä maalia. Et siinä on totta kai meille haastetta tarpeeksi, miten oma pää saadaan pysymään puhtana, miten pystytään tekemään maaleja. Mutta ei ole kysymys mahdottomasta vastustajasta. Et me ollaan osoitettu aikaisempina vuosina, että pystytään pärjäämään isojakin vastaan. Otto Palojärvi. Jees, niin huomenna noin 2 miljoonaa suomalaista todennäköisesti katsoo peliä, niin näkyykö se yhtään? Se on kuitenkin kaikkien varmaan suurin peli koko uralla, niin näkyykö se yhtään pelaajissa jännityksenä? No ei ainakaan vielä hirveästi. Et valmistautuminen on mennyt muutenkin suunnitelmien mukaan. Mä luulen, että tunnelmat itse kullakin nousee tuossa, kun päästään valmistaviin harjoituksiin ja nähdään toi stadion. Ja ennen kaikkea sitten huomenna, kun näkee tuo yleisömäärän tuolla stadionilla ja H-hetki, eli alkuvihelys alkaa lähestyä. Et varmasti jännitystä itse kullakin tuossa on, mutta toivottavasti se purkautuu positiivisella tavalla sitten hyvinä peliesityksinä kentällä. Ja totta kai jos näen, että jollain pelaajalla sitä jännitystä alkaa olla vähän liikaa, niin pyrin rauhoittamaan. Mutta kyllä jos ajatellaan ennakkoasetelmia, niin ne suurimmat paineet varmasti on Tanskalla. Ja lähtökohtaisesti varmaan kaikki nämä meidän vastustajat miettii, että Suomelle ei saa menettää pistettäkään. Ja et sinänsä meillä on niinku tämä altavastaan lähtökohta, joka meille sinänsä sopii. Et iso haaste meillä on edessä, mutta kyllä meillä on iso luottamus tähän joukkueeseen, että saadaan hyvä tulos Suomen aikaan. Hyvä. Oikein paljon kiitoksia tästä ja nyt jatketaan sitten harjoituksiin. Kiitos. Kiitos.